kansalaiset! Näinä päivinä ilma on niin sakea pahojen kielien panettelusta, että on vaikea hengittää. Kaduilla ja toreilla kiertää huhu, että uuden lain takia R-kioskilla voi vaihtaa matkapuhelinliittymänsä DNA-vakioon ja säilyttää vanhan numeronsa. Minun korvissani se kuulostaa yhtä viisalta kuin kapisen koiran räksytys. Sellaista lakia ei ole eikä tule. Minä vakuutan, että kaikki väitteet ovat pelkkiä likaisia valheita. Pelkkää liirumlaarumia on myös se, että liittymänvaihto R-kioskilla olisi helppoa. Se on niin monimutkainen tapahtuma, ettei sitä kannata tavallisen ihmisen edes yrittää. Pysykää rauhallisina. Pitäkää vanhat liittymänne. Se takaa teille paikan. Vaihda liittymää, älä numeroa. 25. heinäkuuta alkaen voit vaihtaa R:llä vanhan liittymäsi edulliseen DNA-vakioon ja säilyttää vanhan puhelinnumerosi. Kaiken lisäksi jokaiselle DNA-vakion hankkijalle roimasti hyvitystä puheluista ja tekstareista. Liittymän vaihto käy helposti. Täytät yhden lomakkeen ja saat uuden SIM-kortin mukaan. Saat viikon päästä tekstiviestin, kun uusi liittymäsi toimii. Muista, vaihda liittymää, älä numeroa. R-kioski, kaiken lisäksi lähellä.